Kaikki lähti siitä, että muhun otettiin yhteyttä ja pyydettiin koekuviin. Roolin sai aluksi loistava koomikko Mika Nuojua. Hän ei sitten kuitenkaan päässyt, koska hänellä oli UIT:ssä, Uudessa Iloisessa teatterissa, parhaillaan tämä Kovat piipussa -revy. 3 kärkeen oli päässyt Nuojua, sitten Hannu-Pekka Björkman ja minä. Ja sitten ne päätyi jonkun kumman syyn takia muhun, ja onhan se aika kova juttu, koska HPhan on ammattinäyttelijä ja tosi pro. Muthan valittiin tähän produktioon jo 2 vuotta ennen kuin tämä pistettiin tuotantoon. Mä esitän tässä musiikkituottajaa. Hullu mies, hullu! Tää on. Älä. Ja mä ihan fyysisesti seurasin muutamia musiikkituottajia kadulla ja ihan kotiinkin asti yritin päästä, mutta usein poliisi sitten saattoi mut kyllä pois. Metodinäyttelijänä mä koen tämmöiset haasteet hirveän positiivisina, ja tämä mun esittämä henkilö, tämä Pirinen, hän on transvestiitti. No kuule, tää on ihan normaalia. Se oli mielenkiintoista lähteä purkamaan sitä, ja mä lähdin tietysti syväluotaamaan sitä mun omaa naiseutta, ja sitten asian tiimoilta tapasin myös naisia ja yritin päästä niiden sisään. Eikä kovinkaan moni ei pannut kauheasti vastaan, että Kyllä tämän rooliin meneminen on ollut mulle seikkailu. Meillähän oli hirveän pitkä harjoitusjakso. Meillä oli tällainen puoli vuotta sitten tällainen vaellus, jossa piti ryhmäyttää tämä meidän ryhmä yhteen ja vaellettiin Lapissa. Missä me sitten hahmoterapian keinoin yritettiin päästä tähän sarjan maailmaan sisään. Et me istuttiin ringissä siellä luonnossa ja käytiin läpi sitä, että mikä on Janne Kataja. Sitten kun jokainen alkoi löytää vähän sitä Janne Katajaa, niin voisi se olla vielä vähän enemmän Janne Kataja ja missä kohtaa kehossa se Janne Kataja tuntuu. Ja mä en tuntenut ryhmää, niin 3 päivän jälkeen huomasin, että mä vaelsin väärän ryhmän kanssa. Mä olin keskellä erämaata yksin. Ja tämä ryhmä, jonka kanssa mä vaelsin, ne ei puhunut suomea. Mä luulin, että se kuuluu tähän juttuun. Anteeksi. Käytiin aika paljon lapsuuden traumoja, mörköjä ennen vanhaa, kun peloteltiin, että älä mene sinne laiturille, että siellä on se näkki siellä alla ja vie. Tai että luomi-iita tulee ja syö. Niin nykyään vanhemmat pelottelee lapsiaan, että nyt syöt sen ruokasta, Janne Kataja tulee ja vie. Kyllä mä koen olevani empaattinen, sympaattinen. Mä otan muut ihmiset huomioon, aika sosiaalinen, nauravainen. Janne on aika semmonen, se on jotenkin niin, sitä on niin paljon sitä Jannea sitten, kun sitä on. Et sanotaan, että esimerkiksi mun julkisuuskuva, että mä oon semmonen naapurin poika, joka nauraa ja välillä heittää ehkä vähän tahdittomia vitsejä ja alapääjuttuja tajuamatta sitä, että ne ei sovi tilanteeseen. Niin se on aika lähellä mun niinku oikeeta minää, että semmonen harmiton huuliveikko. Hän ei todellakaan ole mitenkään leppoisa, aika äänekäs ja ei mitenkään helppo, siis todella vaikea ihminen. Ei varmaan tällä alalla näin pitkälle olisi päässyt, jollei tulisi kaikkien ihmisten kanssa toimeen ja kohtelisi kaikkia ihmisiä verrattuna itseensä tasavertaisena ja samanarvoisina. Tietenkin aluksi mua häiritsi hiukan se, että Hirviniemellä ja tällä Taunusta esittävällä Jani Johanssonilla oli selvästi jotain kränää keskenään, koska ne ei ollut samaan aikaan koskaan kuvauksessa paikalla. Mä en Jani Johanssonin kanssa tuu henkilökohtaisesti toimeen. Aikoinaan Kokkolan kaupunginteatteriin tehtiin ristoräppää ja haettiin samaa roolia. Me kilpailtiin samasta roolista, ristoräppäjän roolista. Mä sain sen roolin ihan puhtaasti siitä syystä, että mä olen parempi näyttelijä. Vaikka me esiinnytään samoissa kohtauksissa, niin me ei faktisesti koskaan oltu samaan aikaan siellä setissä. Jos tarkkaan katsoo, niin huomaa, että suunnat on sillä tavalla, että me
me ei olla oltu samoina päivinä kuvauksessa. Ja tietenkin sitä oli vähän havaittavissa työpaikkaromanssia, että mä huomasin heti, että tämä Taunosta näyttelevä Jani Johansson, niin sillä oli selvästi jotain peliä Nikula Jonen kanssa. Että näiden kaikkien julkisuuden ihmisten kanssa on ollut todella lepposa ja mukava työskennellä, varsinkin Jonen kanssa, jolla on uskomattoman pehmeät hiukset, kun pääsee lähemmäksi niin kun, koskemaan niitä. Totta ne on aina näyttänyt todella kauniilta, mutta että mä en uskonut, että ne voi olla niin pehmeät. Tässä sarjassahan on niin kuin yhtenä kantavana teemana tämä jokaisen oma keho. Et kun Jannehan kokee olevansa tässä sarjassa lihava, ja sehän on semmoinen niin kuin yhteiskunnan sanelema negatiivinen minäkuva, joka sitten ei millään tavalla objektiivisesti niin kuin asetu yhteiskunnan normien mukaisesti. Että mä oon lähtenyt siitä liikkeelle, että jos mä voin tällä auttaa jotain, niin se on hyvä juttu. Että jos mä annan esimerkin siitä, että tällaisenakin mä voin olla oma itseni, että kenenkään ei tarvitse hävetä itseään, vaan tärkeintä on olla oma, aito persoonansa ja luottaa siihen, niin sillä pääsee pitkälle. minkä takia mä lähdin tähän projektiin mukaan, niin oli tämä sarjan yhteiskunnallinen viesti. Mikä se yhteiskunnallinen viesti sun mielestä on? Se on se, että Janne on paksu. On se aika rankkaa, kun jotenkin pitää esittää itseään ja olla asioiden kanssa avoimena. Ei se helppoa ole ollut, ja kyllähän välillä, kun menen kotiin, mulla menee vielä sekaisin, että onko mä siviili Janne Kataja vai rooli Janne Kataja, ja vaimo aina kysyy, että hei, nyt on rooli Janne Kataja päällä, että heitä rooli naulakkoon, tulit himaan, ja välillä kuvauksissa on käynnistysvaikeuksia ollut, kun mä luulen olevani jo roolissa ja tajun vasta siinä kohtaa, kun mä oon tehnyt puolikohtaisesti, että hei, mä en ole roolissa, vaan mähän onkin siviilipersoonana. Voisiko sanoa näin, että kyllä tää on varmaan ollut mun urani rankin rooli, mutta onneksi tässä on ollut myös pisin perehdyttämiskausi ja mahdollisuus oppia myös paljon kaikkea muuta hyödyllistä, mitä voi käyttää omassa arkielämässäänkin.